Niin, morjesta taas. taas. Joo, mulle toi joulupukki pinssinarua ja tarkoitus olisi nyt leissata tähän silimukkaan ja laittaa toi koussi siihen päähän. Ja mulla on tällainen oma valmiste 8 millin tangosta tehty erikoinen työkalu, johon on porattu noin 7 millin reikä 25 milliä syväksi ja tällä se vaan punotaan tonne nätisti sisälle. Ja homma on niinkin yksinkertainen, että narun pää vaan tonne sisälle. Ja voi vähän pyöritellä samalla, jos se vähän helppaa. Se menee tonne sisälle ja sitten niin tällaisella 5 millin piilokantaruukannalla oleva pultti vaan tonne perään. Se on lukittuna sinne. Ja se pysyy siellä sitten tuon punoksena ja nyt suurin piirtein 2 kerran naru noin 15 sentin matkalta. Ja jos nyt haluaa, niin voihan sitä vähän katsoa tuolla koussilla kohtaa tosta kohtaa lähdetään ujuttaa sitä tonne sisälle ja samaten silloin vähän löydytetään tätä. Saadaan pujotettua se tonne nätisti sisälle. Ja mieluummin riittävän syvälle tai pitkälle tämä pujotus tonne sisälle, niin tuo narun pää jää varmasti sinne piiloon sisälle, ei lähde pärkyämään. Ja jostain tosta kohtaa sitten katsotaan sopiva reikä, mistä sen pujottaa ulos. Tosta kohtaa noin suurin piirtein. Noin ikkää. Sitten koussia vähän tonne hollille ja kiristetään vaan. Se on niin paljon kuin sitä vaan pitää kiristää. Se olisi siinä suurin piirtein. Sitten vähän tiukataan sitä tuosta takaisin kiinni päin. Ja toinen on hyvä ottaa toi ruuvi tässä vaiheessa irti. Ja poistaa tuo työkalu. Sieltä sitten noin, niin se jää tonne nätisti sisälle. Siitä tuli semmonen ihan nätti. Tämän parempaa en osaa tehdä. Se on moro.